Nyt puhutaan hiukan tästä ongelmapelaamisesta, eli peliriippuvuudesta. Nyt tehdään tällainen asiavirjo. Kaikkihan se tietää, että pelaaminen on hauskaa ja tollasta, mutta sitten kun siihen kehittyy se riippuvuus, niin siitä on hauskaa aika kaukana. Jos jollakin esimerkiksi siellä on riippuvuus, niin se on sellainen, että itse pitää hankkia niitä apuhilla, jos sellainen on. Et kukaan ei tuu kotoa niin kun sua hakemaan sinne, et hae apua. Se riippuvuus on juhi paha juttu. Et se pelaa yli varojes. Ja ainoastaan siihen ei liity se, että pelaa yli varoja, vaan se tekee myös velkaa, se voi varastella ja kaikkia tällaista. Ja siihen myös tällöin, kun se on hävinnyt rahaa, niin sitä harmittaa se. Ja sitten tällaista myöhemmin yrittää niinku pelata niitä hävittyjä rahoja takaisin. Ja se on aika ikävä, jollakin tällainen on. Peliriippuvuus. Mutta jos joku yrittää väkihin niin kuin saada jotain suurta voittoa, niin tietää millaisiin käy. Kun ne verostuu sattumuksiin. Ja sitten tää toinen juttu. Veikkaahan monta kertaa hän on ehkäistään ne peliriippuvaisiin, mutta tämäkin on aika kaspiippunen juttu. Toisethan viestiä tätä mainohetaa tätä just tätä ongelman pelaamista ehkäistä. Ja sit tulee toinen viesti, missä on sit joku uusi peli, hieno peli, mahdollisuus voittaa vaikka kuinka paljon. Sekin on tällainen kaspiippunen juttu. Sitä on ollut paljon puhetta, että ne poistetaan kaupoista ne pelikoneet. Se voi jonkun verran sitä tietysti ehkäistä tältä kannalta. Nettipelaaminen ainakaan tällä hetkellä on niin suuressa näissä ongelman pelaamista kanssa, mitä on noissa kaupakoneissa. Ja jos niihin kaupakoneihin kattoin, lähes aina samat ihmiset niin rämpyttää. Sitten tulee joskus tosiaan muutama euro lyöty, mutta ei ne anna mitään. Joskus saattaa, että antaa kuin 10 tai 20, mutta hyvin harvo. Mutta taas kun ajattelee tätä kokonaisesti, niin kuin kaikki riippuvaisuuksia yhteen, ihminen voi vaikka mistään tulla riippuvaiset. Jos tällä kannalta ajatellaan, että kaikki poistetaan, niin mihin sekin johtaa? Ja aina riippuvuut esiintyy. Se on ikävä haittapuoli, mutta ainahan sitä silti esiintyy. Eikä sitä voi oikein kitkeä millään pois, koska niin monista voi tulla riippuvaisessa. Esimerkiksi alkoholijuomisesta ja huumeista. No huumeet on laittomia. Itse tyydytyksestä. No siitä ei ole sellaista haittaa, mutta on se aika suuri haitta hirti siitäkin, jos tulee riippuvaisen. Mutta niitä on näitä monia asioita, että jos näin oikein alkaa pohtia, niin herättää kaiken näköisiä keskusteluita. Ja vielä tähän loppuun vielä tämä, mitä Veikkaus sanoi, että suomalainen voittaa aina. Onko se niin, että suomalainen voittaa aina vai häviää aina? No sekin on sillä lailla, millaisen ottaa. Mutta näin. Tämä oli mun kantani sitten vaan ja näin. Tässä oli tämänkertainen video. Mitä tämä sussa herätti ajatuksia? Moi moi!